Tervetuloa seuraamaan Urbaani elämää -kanavan Leffaraati-sarjaa. Tämä Leffaraati-sarja on ihan uusi tällä kanavalla. Ja ensimmäiseksi pääsemme arvostelemaan Klaus Härön elokuvan Elämää kuoleman jälkeen. Me oltiin juuri katsomassa se tuo elokuva. Ja itse asiassa tähän väliin on soveliasta sanoa, että tämä video on sponsoroitu ja sponsorina on toiminut Porin Promenaadikeskus. Olemme siis käyneet Finkino elokuvateatterissa täällä Porissa tuon elokuvan katsomassa ja tuon leffan meille tarjosi juurikin tuo Promenaadikeskus. Ja tämä varmaan tulee sisältämään spoilereita hieman. Kyllä niin. Mä sanoisin, että otamme spoilerityyliin tämä. Eli kannattaa tämmönen spoiler-varoitus. Spoiler-varoitus. Kyllä. No Jussi, mitäs ajatuksia susta herätti tämä elokuva? No oikeastaan siis sen tietää, että kun menee katsoa Klaus Härön elokuvaa, niin se on käytännössä takuu varmasti se herättää jotain tunteita. Siis samaan aikaan, siis Klaus Härön aikaisemmatkin on ollut sellaisia, että niissä on ne aika minimalistisia, siis musiikilta ja kaikilta osin, mutta ne on, se minimalistisuus on täynnä tunnetta. Ja semmoinen, siis se tietyllä mielellä pisti kyllä pysähtymään ja veti tietyssä mielessä ilmat pois, tai siis ilmat pihalle, kun seuras sitä, että millaisten asioiden kanssa tämä päähenkilö Nisse kamppaili. Mm. Kyllä, ja se minimaalistuus ehkä tuli juuri siinä, että hyvin paljon pysyttiin siinä tietyssä miljöössä. Mm. Päänäyttelijöitä ehkä oli 3 kappaletta. Mm, päänäyttelijä. Ja 1-2 sivunäyttelijää siinä. Mm. Että tavallaan hyvin tämmöinen rajattu ja hyvin tavallaan ei aika hyvänen, sanotaanko rauhallinen. Ei haettu, ei Klaus Härönen elokuvat muutenkaan mitään semmoisia nopeatempoisia, missä tehdään nopeita 10 sekunnin leikkauksia. Jos vertaa vaikka jokin James Bond-tyyli, se on vähän erilainen elokuva, genrekin kyseessä, mutta sillä on hyvin vakaasti ja sille rauhallisuudelle annetaan myös oma aikaansa. Joo, se siis hienosti. Mä ihailen sitä, että miten Klaus Härö onnistuu aina kuvaamaan tilanteet rauhallisesti, mutta jättämään suuren osan kuitenkin piiloon ja katsojan itsensä pohdittavaksi ja arvailtavaksi. Hieman tuli siitä Nissestä mieleen, kun sä sanoit, että pappikin tulee kotikäynnillä ja niitä kukkia raahataan tänne. Koko ajan tulee vähän sellainen omanlaisensa mielensä pahoittaja, tämä Tuomas Kyrön mielensä pahoittaja, mieleen, joka ei tavallaan voi hyväksyä tätä kaikkea turhuutta, mitä tässä ympärillä oikein, että hän haluaisi, että pidetään ihan hiljaisuudessa ja tavallaan hyvin koruttomat, ei mitään suuria muisteluita eikä tällainen näin ja ei voi leipä kakku, ei semmoisia, velkkiä voi leipiä syödä, että tavallaan tuli mieleen vähän tämmöinen omanlaisensa missä, tämmöinen omanlainen mielensä pahoittaja. Joo, mä luulen, että nämä kaksi on sukulaissieluja kyllä, että jollain tavalla mä sanoisin, että tämä poika oli melkeinpä sen koko tilanteen ja koko elokuvan sankari. Että jos sekä Nisse että hänen siskonsa, joka tuli paikalle heti siinä elokuvan alussa, niin heillä oli molemmilla hankaluuksia, tietynlaisia hankaluuksia ainakin tämän tilanteen kanssa. Tällä pojalla, joka oli selkeästi nuorempaa sukupolvea ja tottunut ehkä enemmän puhumaan tunteistaan ja siitä, mitä tapahtuu ja mitä on mielessä, niin tämä sitten loppujen lopuksi tämän pojan, kun hän sanoi, että asia on nyt näin, niin se pakotti tämän Nissen ikään kuin kohtaamaan tilanteen ja kertomaan myös siitä, että miltä hänestä tuntuu. Ja kyllähän siinä käytiin sellaista keskusteluakin siitä, että mikä on se tapa olla kuolevan lähellä. Nisse perusteli sitä, että hän oli läsnä. Että sitten kun vaimon äiti toi niitä self-help-oppaita, joissa tuotiin vähän tämmöisiä positiivisia ajatuksia esiin, niin eihän Nisse
tavallaan ymmärtänyt sellaisten päälle, että hän koki, että ei se äiti niin kuin kohdannut ja ei sitten poikakaan ollut tarpeeksi läsnä. Että hän oli läsnä, mutta sitten missä taas muut sytijät, että vaikka hän oli paikalla, niin hän oli henkisesti pois. Ja kyllähän se voi ajatella, että sehän voi olla jopa vähän kylmempääkin, että tietää, että se toinen on paikalla, mutta jos se ei reagoi, jos se on henkisesti muualla, niin onhan se melkein kylmempää kuin se, että olisi ehkä yksin. Tämä oli mun mielestä se kombinaatiopiste mun mielestä tuli ihan siinä muutama minuutti ennen loppua, kun Nisse ja Nissen poika Stefan joutui napit vastakkain siitä, että miksi toimit näin, miksi asia oli näin, niin siis kun kuvittelee tilannetta, että asuu puolisonsa kanssa vuosikymmeniä yhdessä ja sitten tulee tilanne, jossa on vaarana, että nyt toinen kuolee pian, niin se, että miten siinä tilanteessa suojelee itseään ja minkälaisen muurin ympärilleen rakentaa niin, että jaksaa sen tilanteen. Mm. Koska jos joutuu vuoden verran toimimaan syöpään sairastavan ja mahdollisesti pian kuolevan puolison omaishoitajana vuoden verran, niin kyllä sitä on tosi hankala arvioida, että miten itse siinä tilanteessa tai millaisiin tunnekuovuihin ja muurien rakentamisiin siinä joutuisi itse. Mä mainitsinkin alussa, että elokuva alkaa sillä, kun vanha pakettiauto ajaa pimeitä tietä eteenpäin ja kaartelee pimeillä tiellä ja sitten kääntyy vielä pienemmälle pimeälle tielle ja sitten päästään sinne kotipihaan. Elokuva loppuu siihen, kun sama pakettiauto lähtee kohti hautajaistilannetta. Ajaja on eri, koska tässä vaiheessa tämä sureva leski on luovuttanut sen auton ohjat pojalle ja Stefanille. Ja siinä vaiheessa ajaja on eri ja myös vuorokauden aika on eri. Kyseessä on semmoinen valoisa, jopa aurinkoinen päivä, kun alku oli pelkkää pimeyttä. Tämä oli myös tämä valon kanssa pelaaminen oli semmoinen, mistä mä tykkäsin hirveästi. Tulee mieleen evankeliumijuhlat täällä Porissa pari vuoden, tai 2019 Valo voittaa oli niiden teema, eli Valo voittaa siinä lopulta. Joo, kyllä mä näkisin, että se on semmoinen vahva tuon elokuva sanomaan, että Valo voittaa ja ehkä Valo voittaa sen vuoksi, kun pystytään kohtaamaan se tilanne ja sen tilanteen tuomat tunteet ja sun. Hei, oma arvio vielä loppuun. Miten 5 tähteä maksin, montako tähteä antaisit elokuvalle, millä perusteella? 4 ja ehkä puoli. Tämä ehkä herättänyt syystä tai toisesta ihan yhtä vahvoja tunteita kuin esimerkiksi posti ja pappi Jaakobille. Mutta just se musiikin, se miten hyvin musiikki oli yhdistetty siihen elokuvaan, se musiikki oli tosi pientä ja minimalistista. Näyttelijäsuoritukset oli mun mielestä erinomaisia. Elokuvasanoma oli kyllä ihan ykkösluokkaa. Et jollain tavalla se puoli pistettä tai puoli tähteä jää uupumaan mulla siitä, että se ei ole syystä tai toisesta koskettanut samalla tavalla kuin posti ja pappi Jaakobille, mutta se onkin yksi mun kaikkien aikojen suosikkielokuvia. Et tietenkin on aika hankala ylittää semmoista elokuvaa, mutta 4,5 tähteä mä antaisin. Mä antaisin 4 tähteä, jos tykkää elokuvista, joissa edetään rauhallisesti, joissa ei turhia selitellä, joissa luotetaan näyttelijöiden niin kuin karismaan ja siihen, että näyttelijät kantaa elokuvaa. Ja 4 tähteä sillä, että siinä ei turhia niin kuin loppuja selitellä auki. Mutta jos ei ole tämmöisen elokuvan ystävä, niin sitten sellainen, joka kaipaa niin kuin,
tietyllä tapaa suoraviivaisempaa, tai haluaa niin kuin konkreettisemman lopetuksen, jollekin voi se loppu jäädä sillä tavalla. Niin. Joo. Niin sellaiselle antaisin enemmän kaksi tähteä, vaan ajattelin sen vähän erilaisia katsojia. Mm. Jos on haluaa sellaista niin kuin Kalanimeltä Wanda-tyyppistä mustaa huumoria, kuten puhuttiin, että on musta komedia, niin tämä ei ole sellainen, ettei kannata siihen langeta. Eli 4 tähteä, jos tykkää sellaisesta Klaus Härömäisestä, mutta jos ei voi sietää sellaisia elokuvia, niin sitten semmoista katsoa ajatellen 2 tähteä. Joo, se on varmaan ihan hyvä arvio. Tämä oli Urbaani elämää -kanavan ensimmäinen leffaraati. Näitä leffaraateja tulee tulemaan suurin piirtein kuukausittain tästä eteenpäinkin. Tervetuloa seuraamaan seuraavaakin. Ja kuten ainakin omasta ja Jannen 4 tähden arviosta kuulitte, niin toivon, että tekin tulette tuon elokuvan katsomaan. Ja vielä kerran kiitokset Promenaadikeskukselle, joka meille tuon elokuvanäytöksen sponsoroi.